Terve, herra Salvatore. Otan osaa veljesi johdosta. Tiedä, miltä sinusta tuntuu nyt, kun et voi olla enää hänen kanssaan. Sinua sanotaan hulluksi, vaikka se on juuri se, joka saa sinut hulluksi. Eikä vain? Tiedä, miltä se tuntuu. Minullakin oli veli. Hän oli ainoa perheeni. Tai ainoa, jonka muistan ainakin. Tai muistan kyllä vanhempani, mutta en sitä, miltä he näyttivät. Ainut mitä muistan on tunne. Minut vietiin heidän luotaan, kun olin hyvin pieni. Ja minulle sanottiin, että saisin nähdä heidät vielä, että he tulisivat hakemaan, mutta he eivät tulleet. Se oli valhe. Joten minulla oli vain veljeni. Mutta sitten hänetkin vietiin minun luotani. Ja hän tarvitsi minua, hän todella tarvitsi minua, mutta se tunne, kun et voi olla jonkun tukena, kun sinut viedään jonkun luota. Ihmiset luulee, että se on surua. Mutta ethän sinä mitään surua koe, ethän, Salvatore. Se alkaa suruna, mutta se muuttuu vihaksi. Sellaiseksi raivoksi, jota ei tämmöisessä paikassa voi osoittaa. Hiljaiseksi, yksityiseksi raivoksi.